Oh, thank you for the roses. Thank you for the roses. Thank you very much. Mitä suhteesta? 50-50 suhteesta? No, mulla on kuitenkin venäläiset niinku juuret ja mulla on vähän erilainen niinku kulttuuri siinä mielessä, että mä pidän niinku miehiä miehenä ja mun mielestä se on herrasmiehen käytöstä, jos mies maksaa ekoilla treffeillä tai niinku ainakin suhteiden niinku alussa, mutta sitten sen jälkeen toki tilanne voi olla erilainen ja molemmat voi osallistua niinku budjettiin, mutta niin. Alkuvaiheessa, jos mies ei suostu maksamaan en tiedä, treffeissä on sitten vähän red flag mulle, koska what the fuck, niinku, sä oot mies, sä et edes pysty niinku siihen, no mitä varten sitten sä oot olemassa. mm, mies maksa, mitä sä takas? Your teeth okay? Yes, my teeth is okay. I just came from the dentist and now everything is fine. Mm, how old are you? I'm 25 years old. 25 years old. So guys, uh, oh, thank you for the rose. Thank you for the rose. 25 years old. How is life in Savonlinna? A little bit boring. Okei, mä koitan taas juo vähän vettä. Do you have a boyfriend? No, I don't. I don't have a boyfriend. I'm just waiting for the right one. Uh, uh, uh. Oh my god. No comment is good. Oh, thank you for the um mä rakastan näitä kommentteja. Is that genuine, darling? It's natural. Onko sulla selkäkipuja? Mulla ei oo selkäkipuja.